No niin, morjesta YouTube, täällä X80 ja Joppi, perusaloitus. Päivä. Päivä. Se on 1.8. Trollolololololo. Jää trollolololololo pois, mutta... No niin, aloitetaan hakka puuta tässä. Uusi maailma tosiaan, uudet kujeet niin sanotusti. Jep. Ja tää video vähän viivästyi sen takia, koska mulla oli tommoista vähän muuttohässäkkä. En ole vielä oikeastaan muuttanut, mutta muuttosiivouksia. Excel muuttaa, se muuttaa ja muuttaa ja muuttaa. Ai perkele. No hitsi, mä olin laittamassa blogiin siihen samaan kohtaan, mä rikoin just hyvin. Tosiaan, 1.8 todella paljon uutta. Juoksu, hunger bar, experience bar. Sillä nyt ei toistaiseksi tee vielä mitään, mutta 1.9 sitten. Ja silloin 1.9 just... muutetaan, se on nyt selvä juttu sitten. Niin, suunniteltiin tuossa vähän, että ei luoda uutta maailmaa juuri sen takia, että... Niin. Tää on sitten... Ja me ristittiin tämä videotalo kakkoseksi. Niin. Ja tää on sitten muuten... Täällä, missä me nyt ollaan, tää on sua, niin Jopin mukaan. Swamp biome. Niin. Jos sen se ei oo tienneet. Siitä, on. Sen tunnistaa siitä, kun pitkälti tätä puussa kasvaa näitä, mitä nämä on. En nyt en muista oikea nimeä edes. Hyvä muisti mulla, mutta kuitenkin puussa kasvaa tätä... Jotain köyttä. Köynnöstä. Köynnöstä, niin. Kiitos. Ja että puita kasvaa sitten järvessäkin. Ja aika flätti alue. Mitä? Aika flätti alue. Ja tää on tasainen, tää on erittäin tasainen. Ai niin muuten, jos et jotkut tiennyt tätäkään. Niin jos sieni kasvaa tarpeeksi kauan jossain maassa, niin sit voi kasvaa iso sieni. En tiedä oikeeta nimeä, Big Mushroom tai joku tämmönen. Giant Mushroom. Niin. Ja sitten, tai sit sä voit nopeuttaa sitä, bone mealille, eli kun vedät, tapat skeletonin niin ja saat sit siltä uuni. Tässä juoksee nyt vähän kovaa nää elukat. Jos sitä lyö, niin se lähtee kun vittu ohjus saatana eteenpäin. Joo. Tuonne nyt olevan lampaata. Tähänkö tähän ensimmäinen talo? Vai tähänkö tuonne vuoren päälle? Tehdään tähän vaan spawnin lähelle, niin ei sit jos kuollaan, niin ei. Tai jos ruoka loppuu tosta, niin... Ei sit olla ihan kusessa. Mä tää juoksen äkkiä. Kato, juosta ei kannata, mut mä juoksen silti. Joku tuo hunger parkuluu ihan nyt nopeesti. Kärään nää mushroomit ja otan tästä samalla sokeriruot ylös. Oho, joo. Vähän lagipikkiä tässä iskeä, mutta ei se mitään. Ei se haittaa mitenkään tähän sillä lailla. Niin. Toivon mukaan. Niin, toivon mukaan. Tässä on aika nätti paikka talolla. Paskat pois ja rakentama. Jep. Vittu, täällä on sieni. Mitäs nyt mä kertoisin tuosta 1.8? Uusi mobi, uusia paikkoja, biomeja, kaikkea mahdollista. Porukka varmaan saa itekin lukee. Mut sitä mä alkaa pikkuhiljaa ärsyttää toi notsin pila. Taas vitsi, removed heroprina. Se on sen pila, se on se ikuinen pila. Se vois joku... Ja jos joku teistä väittää, että se on mukaan ollut joskus, niin se ei oo koskaan kuitenkaan ollut Minecraftissa. Se on vaan ollut yhtä suurta pilaa. Se on ärsyttävä, koska joka paikkaa laittaa sitä. Niin, on se pitkän päälle, mutta... No toivottavasti se loppuu siihen nyt, kun mä katsoin just noita logeja, niin 1.6 removed heroprina, 1.7 niin. Removed heroprina ja sitten 1.8 sama juttu. Niin. Hitto, mikäs toi on? Otapas tappamaan näitä lehmiä, koska näitä saa aika pitkälti parhaamman ruuan nykyään. Eli lehmätkin puuttaa hyvää ruokaa. Uhu. Ja hyppylyönti on tehokkaampi kuin normilyönti. Tuolla olisi lehmä, voisi mennä pyydystää sen tosta nopeasti. Pyydystämään. Kuulisi seurastamaan sääsemmeen. Niin puilla. Puun kannoilla heittelen sitä. Tipaa johonkin pikku kuoppaan, että päässyt ylös. Hei Excel, nyt tulee kiire. No ei tuu kiire, mutta oli pakko huijata. Mä olen tänne erkään tappamassa se pientä tönymä. Tähän ihanan tasaiselle paikalle. Tosiaan Simple Pack, onko sulla käytössä? Oh, aina. No just taisin sanoa, että Simple Pack ei nyt ole vielä päivittynyt kunnolla, mutta no ihan sama. Koska siinä nyt tuli muutamia uusia blokkeja, niin... Tai saattoi tulla tuossa päivityksen mukana, mä en ole niitä kerran vielä tekemään.
Tähänkö ikkunat sitten lasipaneeleista? Ja mä ajattelun nuo iso talo. No, pieni mulla on vitusti puuta ne. No joo, tähän sitten. Eikö sä kusit sen pituuden? Niin, taisin kustakin. Niin, tosiaan ne lasipaneelit on ihan vitu hienoja, kyllä mä oon kattanut. Niin. Tai et kussu. Nää meni ihan oikein. Noin joo. Miten mä tää suunnittelin? Eiku tuolla mä ite kusin tän pituuden, mutta ihan yksi sama. Eikö sä sen kusin? No. Niin. Rakennetaan tästä tää taloa. Taloa. Mitä sä siihen teet? No siis noin ikkunanpaikkoja. Vai onko se pienempi ikkunanpaikka vai mitä hitto? Ootas hetki. Tähän tulee meidän ovi. Tuplaovi. Ei ku. Mikä olisi järkevä suunta ovella? Olisiko se tälle puolelle tuo ovi? Tehdään sitten tähän vaikka. Ai siellä... Miksi mä laitoin siihen kohtaan blokkaan? No, samalla kohdalla kuin tuolla toisella puolella. Excel, sä teet sen väärän kohta. Hei! Tää on oikea kohta. Mä just hakkasin siitä. Ethän sä hakkasit väärästä kohdasta. Joo. No isä hailee, että tää talo on nyt on nopeesti valmis. Meillä on vielä crafting tapla tehty edes. No. Mä tein jo. No nyt en tiedä, minkä näköinen tästä pitäisi tulla. Mitä? Ai vittu, otan lämää vaan. Mulla on suunnitelma jo. Mennään yöajaksi kaivaa tähän pieneen kaivokseen, mikä tuossa vieressä on. Sitten varotaan niitä creepereitä, jotka tulta ja posoittaa meitä maa. No vittu. Kato, kun tää on helpompi sulkea tai rakentaa tänne näin. Mä oon nyt ihan pihalla ensimmäistä kertaa tässä alussa, koska mä en tajua yhtään, mitä Joppi tuossa oikeastaan rakentaa. Taloa. Niin, se ei oikeastaan näytä yhtä. Vaikka ihan mitä vaan mä teen, niin se tuntuu, että mä teen sen aina väärin. Tuu nyt eksä tänne näin? No koko ajassa tänään. Tää on meidän väliaikainen mökki. Joo. Tuosta me nähdään pihalle, jos sieltä jotain hyökkää päällä. No onko tässä nyt mitään järkeä nysvää täällä? On. Tiedätkö miksi? No. Nyt kerätään kiveä. Eksä lähti ihan hiljaiseksi? Mä teen tästä tällä hetkellä nyt. Katsotaan, mä en näe mitään. No hakataan tästä vaan suotana. Hakka toiselta puolelta justiinsa. Koalia, toukka löytyis pian. Ei tarvita löytää, kun mä näen mitä. Mä voisin nyt käyttää tätä NSX-rayta. Laittaa kirkkauden täysin, on siinä X-ray. Se on tosiaan hyvä, että jos kuvaa pimeällä, niin... Kattokaa nyt, mä en tiedä, näittekö teissä äsken mitään, tuli varmaan ihan vitun pimeä. Nyt kun mä laitoin tuota kirkkautta vähän, tätä näkyy. Mäkin näin itseasiassa nyt paremmin. Mm. Mä tiedän Excel, että ihan tasan tarkkaan millainen talo me tehdään. Mulla on niin hyvä suunnitelma tässä, että pidä sä tuo. Turpas kiva. Ei ku. Sitäkö sä et sanomassa? En ollut sanomassa. Kuulosti ihan silti. Mulla on niin, ihan älyttömän hyvä suunnitelma nyt tällä hetkellä, että millainen talo tehdään. Että siitä ei tarvitse puhua enää yhtä. Tarvitaan vaan hitosti koblestona. Tuupas auttamaan tänne alas. Mä laitan vähän tuota... jotakin sulaamaan. Mitä mä laitan sulaamaan? Mä laitan ruokaa tonne noin. Noniin. Saatiin vähän valoakin. Mä laitanko tuonne noita saplingeja tonne uuniin. Huhhuh, ihan kun se näkyis olla päivä. Tai siellä on päivä. Mm-hmm. Tuo on niin nätti tuo uusi valaistus. Mut sit kun on vielä brightness ihan täysillä. Niin joo, mä voisin itekin laittaa tähän vähäksi aikaa tuon brightnessin täysin. Itseasiassa mä voisin tehdä muuten nyt aina silleen, että aina kun on yö, niin laittaa brightnessin täysin. Vittu sä pelästytit. Et sä vois sanoa, että sä säikähit tossa. No ainakin mä voin katsoa, mitä vittu jos tapahtuu. Mä oon silleen silmät laajeni vittu ihan vittu iso. Mä oon what the fuck? Hyvänä. Niin, voisin kertoa tässä yöaikana vähän tuosta 1.8. Vaikka te osaatte lukeakin, niin mä voin kertoa ne. Kuitenkin. Elikkä uusi mobi, tai kaksi uutta mobia, Enderman ja Silverfish, ja mä löysin Mineshafti. Kuolleen kaivoksen. Joku hylätyn kaivoksen. Odottakas. Just tulossa siihen, että tulee myös Mineshafteja, niin no joo.
Mineshaftit on helvetin vaarallisia paikkoja. Koska siellä on semmoisia pieniä, joita... Mutta pidetäänpäs tämä nyt, tuonne ei mennä. Seuraava asia, mitä me tarvitaan, niin... Saanko sanoa, mitä siellä on? Kerropa. Siellä on semmosia... kolme uutta. Pieniä spidereita, jotka myrkyttää sut, ja se on vitun tappavia. Ärsyttäviä. Mä olin... Ironia. Ui, saatana. Ironia. Kottaa. Mäkin löysin ironia. Ei vittu, se oli trappi. Mä tipuin alas. Tuu ylös. Ei vittu, että täällä huutaa spiderit. Niin, mitä mä olin sanomassa, mä olin korjaamassa. Tarkoitin kolmea uutta mobia, että niitä on tullut. No en pakko ottaa noita alta. Katso, onks täällä elikkä, tuo... uudet mobit, mitä on tullut, mun pitää syödä kohta, eikö sillä? Ja munkin pitää syödä. Tuu ylös. Koko ajan. Niin. Aamu tulee. Tuleeko? Uunissa on kaksi tiikkiä, otan. Mä laitan siihen kaksi vielä nuutunut. No ei tuu aamu, se näytti vaan tällä Praagnesilla. Ai niin, pitää syödä toi. Ekseli, ruokamyrkytys. Sori, mä henkisin mikki. Ei ollut tarkoitus. Ai sä heitit mulle tommosen. No ei se kyllä ollut hirveän iso, mutta... eikä se varmaan haitanutkaan. En uskoisi. No hyvä. Meillä on hirveät kaivokset täällä menossa. Joo, meidän pitää löytää sitä jokaisen... Tästä voitaisiin tehdä joku semmonen löysit... kaivospaikka niin sanotusti. Paljon sä muuten löysit tuota... Niin, tuosta meidän kaivos jo. Tuota ironia. 3 kappaletta. 6. Häh? Mä löysin 6. Ah. Mä löysin toisen reitin mineshaftin. Tän mä uskon jopa tutki. Harmi, kun F3 hakse ei enää toimi. Niin, ei enää niin missä sanotusti haks. Mineshaftin hyvä huivit. Siellä on spawner, siellä on spawner, minä haluan helvettiin. Joppi tukki kaikki heti saatanan rähettää koht TNT. No sen... Antaa koht kive 4-6, siellä... sehän vittu rähettää koko paska. Hyvä idea, Excel. Tosin mä täällä laitan itse mieluummin Game Mode 1 ja käyn nirhaamassa sen, mutta ihan sama. No ne, onko se päivä siellä? Sinne ei mennä. Ainakaan vielä. Tarvitaan kunnon varusteet. No tarvitaan vähintään, että iron miekat ja... ja poison poteja. Potu. Ei ole kyllä ikävä. Armi. Poison potu. Säätänä mee sinne. Mähän sanoin, että siellä... Mähän sanoin, niin. Että siellä huutaa spiderit. Niin. Ja ne tunnistaa siitä. Taas ne huus. Niin. Tässä seinän läpi. Ne tunnistaa siitä, että siellä on hitosti hämäkin seitti. Jep. Ihan juuri. Kuten livestreamissä näkyikin silloin, jotka katsoi. Niin. Livestreamiläiset tietää. Ja jotka on myös testannut 1.8. No Joppi, sun paniikista mä en ainakaan tiedä mitään vielä. No niin, taas uusi mineshafti. No kun sä kaivat kukaan niiden ympärillä, kun niitä on ihan vitusti. Ei niitä ole enää niin paljon. Onko niitä poistettu vähän se? Joo, niitä laskettiin puoleen, niitä spawner-rate. Joo, siellä tuloo taas noita. No joo, ei mennä tonne suuntaan enää. Hitto, mähän kuolen, mä olen syy. Toivottavasti oikeesti porukka näkee, jos ei näe, niin mä kyllä voin Vegas Prolla vetää sitä joku lightning-jutun tuohon. Ei siinä mitään. Jep. Itekään mä en oo nähä mitään. Vähän sen nähä, mutta... Löytyis nyt sitä... koalia. Jep. Veit sanat suusta. Jos ei koalia löydy, niin sitten me tähän puusta sarkoolia. Ei vittu, täältä löytyy dirtti. Niin perse, ei ku graveli siis. En mä jaksa sinne kaivaa enää. Voisin täällä vähän kohdata. Ah, ironia. Joskus se on, niin nämä potkii meikäläistäkin. Sä tuutko käymään siellä, missä minä kävin? Joo. Tuutko helppi? Eikö näet no. Sen paskaksi?
Mitä? Äiti menee hämähkisi, että kyllä saa tämmönen vitu ei. Miekalla. Aa. Joo, mä sain stringeä. Pojaks saa aina naurattu. No niin, liikutaan eteenpäin. Varovasti. Oi! Saatana. Minne sä menit? Oh, mä menin tunne alas. Ja siellä näkyy spideri. Huhhuh, emme kyllä. Ei oksus. Hei, tortsi! Kui se ei äsken valassu? Se on logiisia. Lol, mä sain... Täällä on zombi. Missä sä oot? Mä oon täällä ylhäällä. Mä en näe sun. No kai sä et näe mua, kun sä oot siellä alla. Joppi. Aamu! Baam! Tulkoon valo, ja valo tuli. Miks se muuten tänne syntynyt zombeja, kun oli pimeet? Ei ne spawnaa 25 blokin setälle pelaajista. Tiesitä se? Ai joo. Ellei ole spawner. Vittu, kattokaa kuin pimeät tuolla olisi muuten. Jos ei olisi ollut tätä soihtua tässä. Me voidaan mennä jo oikeastaan ylös. Joo. Tää voi olla meidän NS-varapaikka. Miksi sä tollasen hakkasit? Yksi haile. Ui, suutana! Mä kuulin sen. Miekka käteen, saatana. Noniin. Ai sä teet miekankin jo itelles. Mhm. Se pitää aina tehdä. Chicken on täällä vahtimassa meidän taloa. Se lähti pois. Uljas chicken, mut nyt hais se meidän uuni. Joo. Jäi sanaa kesken, hais se meidän uuni. Mineshaftit joo, tosiaan ne on vähän semmosia ärtsyjä paikkoja, että en suosittele, jos oot justi aloittanut Minecraftin, niin menemään heti sinne. Kiva, kun mä tuhoin tuon vituun uunin, niin yhtäkkiä vaan pongahtaa kaikkea paskaa mun syliin. Kaks tota chickenia sieltä pongahti ainakin. Luultavammin. Mm. Mä teen uuden craftin tapla. Joo, sä jätit sen yhden sinne vaan. Joo. Tässä on meidän talon korkeus. Mut mä tarvin vaan puuta, onko sulla sitä? Aha, mulla puuta. Ota tosta alhaat sitten. Paljon sitä? 58. Miks tässä on tämmönen? Sitä pitäis olla ihan tälleen. No se on vaan ikkunan paikka, mutta on ihan sama, onko se siinä vai ei. Noin. Irgilee. Mä voisin tehdä itselleni pikaksen. Jos sä liikut zombii. Ei vittu, mä saan. Onko sulla yhtä puuta? Tai puu semmoista. Lyng. En mä itseasiassa yhtä puuta tarvi, kun mä siis tarvin vielä yhden puun. Vielä yhden puun tarvi. Gong. Thank you, kamaken. Niin, sun veli meni sauna. Joo, se kysyi muakin, että onko mä, niin mä äsken vastasin sille. Sanoit, ei pysty, meillä on lanit. Ei millään pahalla, eikö sä tuolkaa käymään hermoille? Hakkaa puuta. Koko ajan. Mä menetin Silverin kooli. Hakkaa vähän kiveä, me tähän kiveistä katto. Mulla on kiveä, jos sä sitä haluat. Niin, mut mä hakkaan sitä siltikin, jos täältä sattuisi löytyä kooli. Sitähän mun ei suurelta tarvi kertoa kuitenkaan. Joo. Ja laitat... Mites lasipaneeli tähän? Mä en oo ehkä yhtään kattoo. Laitaan niinku kuus lasia sille niinku tähän normiaita, tietsä? Aa, no sit mä tiiä. Tai sitten kuinka tehdään tuo... Sano mikä se. No mä alan tekee jo kivestä tätä kattoa. Niin, se mun kattosuunnitelma tee portaita. Ahaa, no vittu hajotan nää kivet takas pois. Ja sieltä ei löytynyt mitään. Että Joppi mustaksi muutu ja suutu mulle, kun se näkee, mitä mä oon taas tehnyt. Olisi aika kasvaa tänne puita takas. Mm-hmm. Tohon noin, saaks tähän vetä? Ei saa. Et sä chestiä vielä teihin? En mä oo vielä kerännyt. Noin, eiköhän toi riitä aluks. Ei tossa vielä sukerikone. Eli sukeria. Sukeeria. Sukeeria.
keeriä. Näitä kun satana... Shaitana sanon. En saa no. Mitä maksut? Ousi tässä chestin nyt. Hyvä idea. Saa noi turhat romppeet tosta vittu. Jos niin, saa sanoa. Joo, tehdään tää. Näin. Brrrrrjan tai päivän tasaus. Jota ei ole olemassakaan. Toi pisti sanottomaksi. No vähintäänkin. Mä vittu poltan puulla saatana tota. Mitä? Tota. Ironia, vaikka se ei kyllä kannat. Ihan sama. Nyt palaa. Miksi sä tehnyt niinku meille tuota sarkooli? No. Mä sanoin, että tee sarkooli. Menee se näinkin. Noin. Oi. Ehtiikö? Oi, ehti justiinsa saatan. Nyt saatiin niinku 3 ironia tosta. Hieno homma. Älä vaan täyttää tätä kattoa puulla. No en mä... Miksä? No vittu, kun sä oot tehnyt jotain tässä. Ala täyttämään sitä. Ihmeessä ala täyttämään. Kerrotaanko mulla tätä puuta on nyt tässä? Mulla on jo suunnitelma katsotaan katollakaan. Tiedät sä, että mulla tulee ihan vitusti misklikkejä niinku. Joka on ihan vituttava. Se on sun syy. Taas ton samaa kohtaa. Joppi, sä oot joku epäonnen kalu. Epäonnen kalu. Tuo kuulosti ihan rauhalle. Kuulosti. Meidän vintti on kohta valmis. Se on hieno. Vintti on valmis, taloo ei. Tää meidän niinku menee prioriteettijärjestyksessä tärkeä ensin. Onko se vintti sulle tärkeä? On. Mulle erittäin tärkeä. Asut sä siellä? Asun. Asutaaks? Asu kuka siellä? Minäkö asun siellä yksi eristetty? Et asu siellä. Mitä? Niin, se et asu vintillä. Ai ja, harmi. Niin, eikö se? Niin kuin mä olisin toivonut. Mä pistän sut kellari asumaan. Mä pistän sut kaappi asumaan. Reilua. Sä tulet aina sit kaapista ulos, kun tuolla tätä videota. Excel. Nyt taitaa olla peksel vauhissa. Mulla on huumorin tajua. Ihan vitut. Mitä vittu sä teet? Ah. Katto. No, sä teet katto. Sillä välillä mä voisin tehdä sit sarkoali. Jee. Yeah. Meillä kun tätä puuta on nähty silmän kantamattomiin. Melkein. Kattoo siinä tilanteessa, että on lähestulkot valmis. Joo, kyllä se näyttää nyt ihan nätiltä tossa. Siis toinen puolika tuosta piti vielä tarkentaa. Ui vittu, mä en tekemäs niistä lankkuista. Mä tajusin vasta, että mun piti tehdä sarkuali. Uhuh, onneks tajusin. Onneks. En oo mikään tyhmä kaveri. Niin. Tota asetusko itekki. Tota kuul... Hetkinen. Joo, mä katsoin vaan tuolla chesti. Tarvitaan vielä vaikka kuinka paljon lisää tuota hitsiin. Mulla on kiveä, jos sä sitä haluut. Mä tarvin Kiina. Kenties. Joo. Se oli Kiina. Hae se tortsi tuossa tänne sisällä. Oi saatana. Noniin, ota tosta kiveä. Siis en mä tässä tarvi kiveä, mutta... No heitä mulle takas ne sitten. Kyllä mä sitä tarvin kuitenkin, mutta... Kyllä mäkin sitä vähän tarvii, jos mä tarvii tehdä työkaluja sen. Et sä mitään työkaluja tarvii. Sä oot Chuck Norris. Ei tarvi mitä. Mä tein kävystä vittu pommi. Aivan. Mut paavupesu siihen on vielä parempi. Niin. Se kukkaa veden alla. Siinä kyllä se vaatii taitoa. Se ui, hei se ui veden alla. No se ei vaadi taitoa. Pistä paremmaksi. Se ei vaadi taitoa. No siellä on uimaranta ja vettä. Veden alla on vettä. Pistä paremmaksi.
kun sitten se menee jo paremmaksi. Se menee jo aika yli. Jos sä kerkeet, sä voisit tää tonne niinku portaat tai tikkaat yläkertaan. Joo. Meidän yläkerta on hyytävä paikka. Siellä on kolkko ja pimeät. Pahat ihmiset pääsee sinne. Niin, eikö se ole? Häh? Niin. En mä oo paha mies. No mä tarkoitinkin itteäni. Niin. Mäis sinne. Mä rakennan sitä koko ajan. Vittu kun noit zombit... Hienot ikkunat ja... No vittu! Mä saat... Noi lehdet muka bugaa tässä tällä hienosti. No reconnectaa. Vittu. Mä näen tästä reconnectaa. Älä reconnectaa. En reconnectaa. Ei ollu ai. Niin. Ai. Oi. Arvosin toi. Tää menee nyt vähän sekoiluks tota noo. Eiks oo ihan hyvä? Enemmän se koulu on vähemmän asia kuin kummin päin se on. Sä sen päätät. Mikä vitu hirsimökkö me tehdään tästä? No me tehdään nimenomaan. Vittu mä saa kanamonia. No kulmat vaihdetaan logeiksi. Mä sä löysit niinku tota no joo. Sarkoolia! Ei tiedäks sä tehdä palveluksen? Riippuu palveluksesta. Tuo mulle hito paljon lisää cobblestoneita. Eihän se käy. No kato vähän reunoin nyt. Mä oon tehnyt vähän nyt tossa. Joo, tiedätkö mitä eikö nyt? Mä mennään nukkumaan, jos me löydettäis lampaita. Hei itseasiassa, tee meille tommoset... ...pihirit. Mitä ne on vittu leikkurit? No ei mulla on ironit. Trimmerit. Laita ironit sulamaan äkkiä. Ironit on sulanu. No tee sitten niistä. No kun mä oon nyt täällä vittu puita hakkaamassa. Mä oon ihan toisella puolella kans. No itto, minä menen. Minä menen! Mene sitten. No vittu, mä oon matkalla ainakin jo. Käänteispsykologiin. Psykologi on aika jännä, aina alkaa väsyttämään aina psykologian tunnilla. Ja onneksi mulla ei oo sitä. Mulla on se vaan teoria. Se muuten varmaan väsyttäis, mutta se on vaan väsyttävä aihe. Ei se muuten vaan ois väsyttää, mutta se on vaan väsyttävä aihe. Järki. No ei se aihe oo väsyttävä, vaan opettaja. No joo. Opettajissa ei ole vikaa, vaan oppilaissa. Niin meidän opettaja on. Niin väittää. Niin ne kaikki väittää. Ei, no ei se oo mukava opettaa kylläkaan. No niin, lammas, tuu tänne, niin mä keritsen sut tästä näin. Mä... Puimme. Noi. Kuluvan napsini oli vittu kaikki. Karvat lähtenyt. Niin. Kolme enää. Mä sain kolme ja kolme enää tarvitaan. Vittu nää kananmunat paskoo tänne. Siis täällä on ihan vitusti kananmunia siis. Tulee jo. Mä alan täyttämään näitä seiniä täältä meidän talon seiniä, kun on perjantai! Onks perjantai hyvä asia? En minä tiedä, onko se hyvä vai paha. Mua ärsyttää perjantai. Ai kun koulut loppuu. Ei viti perkelettä huuto. Mulla loppuu yhdeltä perjantaa. Mä sain sängyn. Mä laitan sinne vittu väliaikaiset tohon noin. Tän mullekin sänky. Vittu mä heitin kananmunan helvettiin. Noni. Tämmönen niinku, on ratkaisu, että niinku täytetään kaikki reijät vittu kivellä. Niin, tee säkin sänky. Ei vittu kun ei riitä. Me tarvitaan kolme villaa vielä. Kaksi. Kolme. Tähän kompromissi mennä nukkumaan. Aa, no okei. Okay. Jos mä pääsisin, noni. Vittu mä katsoin, että se on ennäst just. Noin, tuus takas servulla. Kripe! Onks tuolla... Ai niin, mä tarvin mieka. Tuolla on lampaat lisää, mä kerit sen. Joo, ja mä tavasin creeperin! Mulla ei oo miekkaa. Mulla on miekka, mut mä en uskalla. Anna mulla yksi ironi. Ei mulla oo ironi mukana. No, on chestissä. Yksi ironi. Niin, yksi ironi. Nimenomaan. Onneks tuolta tulee yksi lisää. Kolta. Nimenomaan. Noin. Miekka. No niin, lammas tänne näin. Kiltti. Et lähde nyt pakoon. Naps. Vittu, kaks. No mulla on yksi. Kaks creeperiä. Tulkaa tänne. Hoppaa. Ja hitto. Kiitos lakimisesta, creeper. Mhm. Sellaista se on välillä.
vittu, se rähti tos mun edessä sitten. Huhhuh. Tää nyt... Ai vittu, mä lähden juoksen. Huhhuh. Ei saa juosta. Ei saa juosta, molemmat juokse. Mä menen tästä tämän ruoka. Tapaan kanaan. Mä voisin syödä yhden safkan tästä nopeasti. Ja zombin ruokaa voi syö. Mä unohin taas kertoa sitä 1.8, mutta yksi haile. No kai nyt kaikki tietää sen jo. Niin. Pelaalla. Tärkeä asia ainakin minulle on tuo valaistus. Luuta. Luuta. Lupus. Lupus sienioppi. En sanois niin. Mä tykkään enemmän kuitenkin tuosta... Creeperistä! Mm. Eiku siis valaistuksesta. Mä teen luu... Bone mealia nytten. Joo. On... Joo, tee sä tuota... Mun on pakko tehdä giant mushroomia, vai mikä vittu olikaan. Huge mushroom, giant mushroom, sama asia. Mm. Tohon noin. Tuolossa alhaalla on vihainen mobi. Siihen ei varmaan voi spawnaa sitä. Tuo. Ei voi spawnaa. Noin. Luutit bone mealia. Ei vittu, siis mulle ei kulunut yhtään sitä. Ai jaa, sitä ei kulu. Sitä ei kulu ennen kuin se aktivoituu periaatteessa, niin sit se ai kulu. Niin joo, mä mustin väärin. Niin, tossa on sitten giant mushroomi. Sit tähän niinku kasvot yhdestä vittu. Onko sulla niitä soihtuja miten paljon? 5. Tekisikö mieli tulla hakkaa helvetisti ironi? Tekis kyllä, mut mä heitän nyt kaikki turrat tavarat tänne vittuun. No mä hakkaan ne ite. Hakkas sitten. 5 kappaletta ironia. Ootas, paljon tästä löytyy ironia. Jep jep. Enköhän nyt kaikki roskaa sulle. Excel, arvaa miten monta ironia löytyy yhdestä kohdasta. Kerro. 10. Se on seksikästä. Todellakin. Hei Excel, mä tiedän mitä sä teet. Hakkaa näitä ivyjä tästä näin ja heitä tuonne meidän talon seinille. Sä, millä ne pitää hakkaa, että ne tulee käteen? Saksilla. Okei. Okay. Mä olin just kysymys. Meihin mietitään niinku keritsimiä saksiksi sitten, että ihmettele. Kyllä me tiedetään niitä oikea nimi. Helpompi sanoa vaan sakset. Noin. Ei nyt vittu joka paikalle, vai heitetäänkö? Silleen sinne tänne, koska ne leviää aika hyvin. Milloin ne pitää lyödä? Saksilla. Jaa, mä ajattelin muu se kakkosella pitää vittu vaan vetästä. Niinku tiedät sä niinku. No en. Mut nyt tiiän. Nyt ne pitää muu se ykkösellä. Niin tota lasia vois kerrata kans. Taas siellä joku värhäntelee mulla. Eiks se miksi ne on vihaisia mulla? Ei yhtään havaintoa. Tää näytti tää biome-alue, että tänne kyllä saa tehtyäkin jotain. Mut väitäkää tekee teille lapio. No niin, eiköhän tää tarpeeksi. Kauan mulla oikein kuvattu edes tässä. Ihan vitun kauan. Niin joo. Mä heitän näihin sivuihin silleen, tiiätsä. Ei niinku... Joo, mä tiedän. Joo. Aika kauan jo ollaan kuvat kyllä. Ihan vitun kauan. Niin, et kohta vois lopettaa tämänkin videon taas kerran. Hyvään kohtaan. Sanoin vielä tuosta mun portal Let's Plays, että joo, mä oon kuvannut sitä. Mä en oo jaksanut uppia. Mä oon laiska. Niin ja siitä kun se lukee Amnesia, niin se Amnesia... Mä tuun kuvaamaan sitä sitten, kun mä kerkeen. Sekin vielä. No ne, sitten tää vaan tästä toi. No ne, mä oon ready ainakin. Oo, mä oonkaan vähän tätä sändiä, kato, kun mehän tehdään tuonne vielä tuo hienot lasipaneelit. Tai ne tehdään lasipaneelit vielä ja sitten lopetetaan. Jep. Samoin mä testaan tätä lasin tekemistä. Lasipaneelin tekemistä. No voimme se itse asiassa katsoa muualtakin. Ei siin mitään. Et osaa lasia tehdä vaan. Kyllä mä lasin osaa tehdä, mutta en lasipaneelit, koska mä oon harjoitellut sitä niin sanotusti. Noin, tuo riittää hyvinkin. Jep jep. Mä laitan tonne ylempään noita... Mä voisin hakkaa tästä silleen, että nyt pystyy hyppiä aina tosta yli vaan. Onko sulla mitään poltettavaa? On mulla 3 sää ja jotain tommoset puuhilta. Laita tonne alas. No, sä sait itenne. Voisin ottaa noin ironit tosta noin. Noin. Elikkä 16 voi aina craftata. Eiku, 6 voi craftata aina 16 kappaletta. Mä yritän nyt metsästä sitä yhtä lammasta jostain täältä. Mihin? Mitä hittoa yhtä lammasta? No kun me tarvitaan villaa.
Miten paljon? No yksi villa. No mä sanon jo aikoja sitten, että mulla on. No jumalauta. Et mulle voinut kertoa sitten. Tuolla alhaalla yli se porukka. Niin, mutta sitä ei enää F3:lla enää. Se on niiskä. No heitä tähän sitten. No minä heitin. No minä näin kyllä, mut minä odotin, että se nousi. Tani, niin, tähän tässä välissä ootellessa, onko sulla puuta? On. Oi vittu, taas mä tein pari sänkyä. Sitä vittu eikö sä tee tähän semmonen tähän keskelle tommonen juttu, mistä pääsee ylös? Joo, mä teen ihan... Kierrappuset. Rappuset, ihan sama. Jotain kuitenkin ylös asti pääsee. Ja sitten tähän vaan tikkaat. Niin, mä oon just se tekemässä tikkaita. Onko tuolla ylhäällä popuulaa musta tuntuu? Se kuulostaa siltä kyllä. Ei siellä taida olla. Eiköhän toi riitä. Tessään. Noin. Ui saatana oli! Täällä on kolme skeleetoni, ui saatana! Tuo oli niin pakko sanoa, että onkohan tällä popuulla, kun mä näin ne. Jokin mä reilu. No, oot vähän. Tässä nuusta lasia, tai mä tein jo lasipaneelita. Mä paneelun tän yläkerran ikkunan täällä. Monta lasia siihen tarvii? Kuusi. No, kuusi kappaletta. Ja sen pitää vaan tehdä se aita. Vähän niinku trapdoori, niin. Tai ku tämmönen. Niin. No niin, ei sit siinä mitään. Mä teen tänne yläkertaan ikkunan. Monta siitä saa? Sit saa 16. Niin. Vittu siitä saa. Niin saa. Oho, miksi mä tollaista hakkaan? Niin, miten me tehdään tänne alakertaan nämä ikkunat? Joka nurkkaan on tämmönen olin neljä. Olin suunnitellut niitä, niin joo. Joka nurkkaan tämmönen niin sanotusti. No käy kattoo yläkerran ikkunat, heitä ne lasipaneelit mulle, niin mä teen täällä jotain. Vittu nää lasipaneelit on kun ärsyttävä laite. Oh, se tuli takas. Niin saa, mä oon ohin sanoo senkin. Näin mä. Anna mulle pikakseen, eiku tuo, en mä ajatellu ihan näin. Vipatko mulle puuta? Mulla on vaan kuusi. Ai tämmösiä ikkunoita. Ja kun mun ideana oli niinku... Semmosia tavallisia neljämuotoisia ikkunoita ehkä. Tälleen niinku. Ei ku oota. Anna mulle kirves. Anna mulle kirves. Se on aika kulunut. Vähän tärkeästä mun käytö. No kun on kerrottu, no. Mitä se pitää tehdä periaatteessa, niin mä voin kopioida sitä niin sanotusti. Tähän kolmen kokoiset ikkunat. Sitten mun pitää tehdä omaa patenttia näin, tänne näin. Tänne tulee kahden kokoiset ikkunat tänne seinälle sitten. Tälleen vaan. Ai vittu, lasiloppu. Otetaan tosta lisää. Niin, elikkä tänne vaan tollaset ja tänne ja tonne takaseinille kans kolmen kokoiset. Sitten tohon noin. Kahen. Kahen. Joo, no hakkassa sulla on kirves. Tai ei takaseinälle sittenkään kolmosen, mä kokeilen takaseinälle kolme kertaa kakkoset. Päästiin mun lempiaiheeseen matematiikka. Lol. Just riittää niinku tähän. Sitten ei riitä enää. Tarvis muutama kappaleen lisää. No mä saan täältä, en saanutkaan. Niinku vittu, aha. Noni, just oli niinku, sain neljä, sitten oli niinku kädessä, tai tossa oli vielä niinku kaksi, sit mä sain justiin nää lasipanot tehty. Mä jumppaan täältä, no perkele. Noni, se on ready. Meidän pikku talo. Noin, ovi vielä puuttuu, muuten loistu. Mä teen tosta yhden oven, kun mulla on kuusi puuta. Noin. Mä oon väärällä puolella vielä. Idiot. Totokin meidän pitää nukkuakin yksi yö vielä ohi. Testin ja meidän pitää vielä sitten tää maa muuttaa johonkin muuhun. No sillä nyt ei oo kiirettä. Mut se tähän seuraavassa osassa. Noin. Elikkä, jos nyt hyökkää mobikimppuun, sitten jatketaan hetki, jos ei hyökkää. Tais hyökkää. Joo. Tää kikka kakkonen muutetaan yläkertaan.
Tuota ne ainakin kaksi tortsia lisää. No mulla on just kaksi tortsia. Suunniteltu juttu. Tehän näin. En mä ajatellut, kun mä tein tuohon... No. No niin, laita toiselle puolelle samaan kohtaan. Ehkä vielä pari tortsia tarvii tähän, ettei varmasti. Nimenomaan ajattelin, että jos olisi laittanut tohon keskelle silleen, no mä laitan nää ryhmittelen nää tortsit hyvin täältä, kun sä et tän osa. Tuleepa Excelisini tänne. Noin. Leaf bed. Mä oon hyllä laittanut yhden tortsin oikeaan kohtaan. No. Saa. Symmetrinen. Elikkä... Tuohon pitää tehdä trapdoor. Vittu meet se nukkuu, nyt se merit vasta nukkuu. Noni. Noni, nuku sen, noni. Ei hyökännyt ketään kimppuun. Se oli siinä. Jep. Ja... Tähän vielä semmonen juttu. Mä tein sen trapdoorin vielä tuon. No mä voin sanoa nää loppusanat nyt tähän Enderman. Ihan vitun nais. Enderman kuoli. Perkele. Puuttukohan se orbi? Ei. Endermanit puuttuu jotain ihme orbeja, mä en tiedä yhtään niistä. Mutta ne loppusanat tosiaan, eikö se? Niin, eli loppusanat... Haluutko sä vohveli? Vohveli? Siinä sulla vohveli. Näyttää vähän. Niin. Se näyttää täällä mun normitekstuurpakilla, kun mä käytän tätä tällä hetkellä, mä en jaksa päivittää. Ai niin, Excel, katsopa tänne. Niin, tota voi syödä tota niin sanotusti. Laittaa se asento, tai mikä vittu onko. Niin, block. Ja katso Excel. Zombie flash. Nom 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 nom. Nom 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 nom. En mä syö tätä vielä. Onko tää vähän niinku vittu joku kilpi, saatana? No se suojaa jonkin verran. Mut nyt ne loppusanat. Nyt vihdoinkin ne loppusanat. Eli... Pihalla palaa zombi. No vois mä sanoa ne jo. mä en edes tiedä mitä mä sanon loppusanaksi. Tiedätkö? No, ei. No... Sitä vaan, että... 1.8 iloa kaikille, että... Niin, sitä vaan, että... Et tuohon... Hei, Excel, vielä yksi juttu tähän talon koskee. Tuohon pitää tehdä normipuuta tähän kohtaan. Joo, joo. joo, se pitää tehdä sitten seuraavassa osassa. Lopetetaan nyt vaan, se on... Moro. Moro. Moro.